No niin, kaiken kansan Kitisen tapahtuma on nyt ensi kertaa käynnissä täällä Kitisen rannan entisen koulukiinteistön piha-alueella ja sisäalueella. Meillä on täällä yli 50 eri palvelun tai myyntituotteen esidelaittajaa. Tapahtuma on lähtenyt oikeastaan viime keväänä liikkeelle, kun meitä oli porukka, iso porukka ihmisiä tuolla Kitisen rannan sisällä keskustelemassa, että miten tätä toimintaa täällä voisi kehittää, ja päätettiin, että pidetään syksyllä tämmöiset markkinat kautta myyjäiset. Tässä on tapahtumajärjestäjänä ollut mukana Sodankylän kunta, Kylätalo Kitinen ry ja sitten tämän Kitisen rannan kehittämishanke HUB Kitinen nimeltään. Niin, tämä oli oikein mukava, että tänne kututtiin tänne tapahtumaan, että uskon, että tästä tulee hyvä tapahtuma ja ihan mielellään tämmöisiä järjestöjä. Nyt kun meillä on näin hienot kojutkin tänne saatu, niin toivon, että niille löytyisi käyttöä, ja varmaan jos näitä useammin järjestetään, niin saadaan enempi sitten yleisöäkin tänne mukaan. Tämä alkaa nyt tässä vaiheessa jo näyttää siltä, että tämä tulee saamaan jatkossakin suuren suosion, koska nyt kun on kunnolla kello lyönyt 14, niin täällä alkaa olla väkeä vaikka kuinka paljon. Me ollaan täällä tämän apteekin osaston kanssa esittelemässä apuvälineitä, mitä meillä on apteekin valikoimissa arjen helpottamiseksi. Ja tämähän oli aivan mahtava tapahtuma, että on myös yrittäjien puheenjohtaja. Ja me ollaan pitkään mietitty tämmöistä syksystapahtumaa, että mikä oli se. Jos tästä tulee perinne, niin sehän on ihan loistava. Ja oikein hieno idea, että tässä yhdistetään sekä yhdistykset että tämmöiset erilaisten tuotteiden tarjoajat. Ja sitten tässä on vähän tanssiesityksiä ja muitakin musiikkiesityksiä. Musta tämä on oikein mukava tapahtuma. Meillä on tässä tämmöinen nuorten non-stop skeittityöpaja, eli Sodankylän kunta ja Leader niin tarttuneet nuorten toiveisiin härkää sarvista, että laitetaan se skeittipuisto tänne. Ja me tässä nyt kerätään nuorilta ideoita, vähän erilaisia välineitä käyttäen, että tänne voi kommentoida, minkälaisen skeittipuisto haluaa. Mutta siis tämmöisessähän tämän rakennuksen pitäisi olla tällaisessa käytössä, että me voin sieluni silmin nähdä, että tulevaisuudessa täällä on niin kuin tämmöinen vilinä suunnilleen aina, että Sodankylän väkiluku vielä kasvaa. Että täällä on koko ajan jotakin tapahtumaa ja erilaisia ihmisiä kohtaan. Metsälammin Ritva sai houkuteltua tänne, että hän kävi tuolla minun pajalla ja kertoi, että tämmöinen tapahtuma on tulossa, ja mä ainakin kiinnostuin, että ihan mielenkiintoinen juttu, että kiva lähteä katsomaan, että mitä se tuo tullessaan. Ja hyvään aikaan, minun mielestä on niin kuin mukavaan aikaan, että kaikki ei ole painottunut pelkästään jouluun, että tämmöinen sopiva ajankohta tässä syksyllä, että ihan mukavasti näkyy, että ihmisiä kulkee täällä. Eli tässä olen tekemässä Horstman kehoterapiaa. Tehdään lempein, pyörivin, pehmein liikkein, mukaillen asiakkaan liikeratoja. Juurilla.fi on täällä mukana tekemässä näitä hyvinvointihoitoja. Sillä lailla tämä on hyvin ensimmäinen kerta tämä tapahtuma, ja sillä enempi toivoisi ihmisiä liikkeelle rohkeasti kokeilemaan uutta. Niin kuin sodankyläläisille just sitä semmoista tapahtumiin rohkeasti lähtemistä ja uusien juttujen kokeilemista.
Tämä on porkkana. Porkkana sitruuna. Tämä on tämmönen järjestöpyörä, eli tätä pyöräytettä. Ja katsotaan vähän tämmönen vitsikäs järjestöhahmo. Taisi olla kuule Kylki kunniajäsen, jos minä oikein muistan. Sitten siitä saa tämmösen tarran ja sitten jos osuu tuohon mustaan, niin sitten voittaa tämmösen hienon kassan. Eli tämmöstä lappilaiset.fi-sivustoa mainostetaan. Sieltä löytyy kaikki, pikkuhiljaa kaikki lappilaiset järjestöt ja tapahtumat ja vapaaehtoistoiminnan tehtävät, että mihin voi sitten osallistua ja löytää mielekästä tekemistä sieltä. Niin, nämä on nyt ensimmäiset tämmöiset, tavallaan sanotaanko Sodankylän sadonkorjuujuhlat. Ja aktiivisena toimijana tässä on tietysti kylätalo Kitinen ja kaikki yhdistykset ja kunnan eri toimijat, niin vapaaehtoistoimijat kuin sitten aivan yksityiset. Ja minun mielestä tämä on niin kuin tosi hieno juttu. Sekin siinä on hyvä puoli, että sitten sieltä pääsisi niin kuin nämä pienyrittäjät ja muut myymään näitä tuotteita. Oli ne sitten käsitöitä tai porkkanoita ja naureita. Että toivottavasti jatketaan ensi vuonna ja otetaan tähän mukaan sitten tämä kuntasektori vielä, niin saadaan tapahtuma pidettyä kasassa.